Hei, olen ravitsemusterapeutti Kaisa Kähkönen, ravitsemuksen ja hyvinvoinnin asiantuntija Talo Ravistamolta. Tällä luennolla käyn läpi aisteja ja niiden merkitystä ruoan houkuttelevuudelle, kasvisruoasta viestimistä, tarinallistamista, tuuppausta ja sen kasvisruokatarjonnan rakentamista kohderyhmän mukaan. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Aloitetaan niistä aisteista. Eli meillä kaikilla on ne viisi samaa aistia. Näkö, kuulo, haju, maku ja tuntoaisti. Kun ajatellaan ruokaa, niin kaikista keskeisimmät aistit tuomaa meille tietoa siitä ympäristöstä ja vaikuttamaan siihen meidän päätökseen se ruoan äärellä on näköaisti, hajuaisti ja makuaisti. Näköaisti kertoo meille valtavasti asioita jo kun me astutaan tilaa, jossa sitä ruokaa on tarjolla, vaikka ravintolasaliin. Se kertoo meille myös siitä, että, että miltä se ruoka näyttää, miten se vetää meitä puoleensa. Ja tiedetään, että muun muassa värit vaikuttaa siihen, että miten vahvasti ruoka meitä vetää puoleensa. Sininen ei ole niin houkutteleva väri ruuassa ja taas puolestaan se, että on kirkasta, punasta ja vihreitä, niin se meitä houkuttelee. No myös tuoksu on sellainen, jolla me voidaan vetää ihmisiä puolensa jo kauempaa. Eli houkutteleva hajumaailma niin on sellainen, joka kutsuu meitä syömään. Ja tietysti lopuksi se maku, kun me päästään sen ruoan äärelle, päästään sitä maistamaan, niin hyvä maku tuo meidät uudestaan siihen samaan ravintolaan. No kuinka sitten viestiä siitä kasvisruoasta ja houkutella niitä asiakkaiden aisteja. On tärkeää huomioida, että sitä viestintää tulee tehdä niin sisäisesti, eli sinne omalle henkilökunnalle, kuin sitten ulkoisesti, eli niille nykyisille asiakkaille, myös tuleville asiakkaille ja heidän perheillekin, mikäli on kyse varsinkin sinne päiväkoti koulumaailmaan tuotetusta ateriapalvelusta. Ruokapalvelussa se ruokalista on todella tärkeä keino viestiä siitä ruoasta ja edistää myös sitä kasvisruokaa. Eli ravintola voi tarjota tosi laajan valikoiman niitä herkullisia kasvisruokia, jotka on selkeästi laitettu ylös sinne ruokalistaan. Että tämä on se meidän kasvisruokavalinta ja tarjonta tänään. Eli siellä ruokalistamerkinnällä voi korostaa myös sitä kasvisruoan ravitsemuslaatua ja miksei myös ympäristöystävällisyyttä. Ne on monelle tärkeitä asioita. Siellä ruokalistalla on hyvä kertoa myös ne kaikki tarjolla olevat ateriaosat, jotta myös siitä kasvisruokaateriasta tulisi koostettua se täysipainoinen ateriakokonaisuus. Eli keskeisin kysymys ehkä se ruokalista äärellä on, että Herättääkö se asiakkaan kiinnostuksen tulla syömään juuri siihen meidän ravintolaan? No, myös ravintolasalien näyttöruudut, ruokapalvelutoimijan verkkosivut ja sosiaalinen media on tehokkaita keinoja tavoittaa niitä asiakkaita ja myös edistää sitä kasvisruoan menekkiä. Voit ravintolana jakaa siellä kuvia ja videoita niistä kasvisruuista, tarjota reseptejä, ja antaa vinkkejä siihen terveelliseen ruokavalioon. Tässä onkin yksi esimerkki tuolta Espoosta, missä Espoo Catering jakoi porkkanasosekeiton reseptin, jota asiakasperheen äiti oli kysellyt Facebookissa. Ja ruokapalvelupa vastasi tähän pyyntöön niin, että tekivät kotikeittiöön sopivan reseptin ja julkaisivat sen kaikkien saataville. Ruokapalvelu voi myös tarjota sitä koulutusta, sinne henkilökunnalle siitä, että miten niitä kasvisruokia valmistetaan, jotta niistä tulee maukkaita, jotta niistä koostetaan täysipainoisia aterioita ja myös siitä tarjoilusta, miten ne laitetaan herkullisesti esille. Ja koulutus yleensä auttaa niin sen maukkaan reseptiikan kehittämisessä kuin sen oikean tiedon siirtymisessä sieltä omalta henkilökunnalta sinne asiakkaalle asti. Ja näinhän me samalla parannetaan myös sitä asiakaspalvelun laatua ja, ja asiakkaiden kokemusta, kun he käyvät meillä ruokailemassa. Ruokapalvelu voi myös tehdä yhteistyötä elintarvikevalmistajien ja, ja ruoan toimittajien kanssa. Ja näin voidaan osaltaan varmistaa ja edesauttaa, että niitä meille sopivia tuotteita, meidän tarpeisiin vastaavia tuotteita on siellä markkinassa tarjolla. Ja aina kun sitä yhteistyötä tehdään, niin siitä kannattaa ehdottomasti viestiä myös laajemmalle yleisölle, koska se on vaan positiivinen asia. Sellaisia uutisia ihmiset haluaa lukea. No, päästäänkin näin tarinoitte äärelle. Eli kun kerrotaan siitä tehdystä yhteistyöstä, niin sehän on tarina. Ja tarinat puhuttelee meitä aina. Ne muistetaan ja ne herättää paljon tunteita. Ja se, mikä herättää meissä tunteita, niin se jää meillä mieleen. Eli puhutaan tarinallistamisesta. Ja se on yksi keino myös lisätä sitä kasvisruoan menekkiä. Tarinallistaminen tarkoittaakin sitä, että me esitetään niitä kasvisruokia tai tuodaan niistä lisätietoa sen tarinan kautta. Ja se herättää sen ruokailijan kiinnostusta ja auttaa tuntemaan sitä yhteyttä siihen ruokaan. niin tiedetään vähän enemmän siitä ruoasta sen ruokalistan takana. No, miten sitten voi tarinallistaa ja mitä? Esimerkiksi kerro tarinaa siitä raaka-aineiden alkuperästä ja niiden kasvattamisesta. Se tarina voi olla siitä, miten se ruoka on kasvatettu, minkälaisia viljelytekniikoita siellä on käytetty tai, tai miten se ruoka on saatu sieltä pellolta pöytään saakka. Ja tämä tarina auttaa asiakasta ymmärtämään paremmin sitä, että et mitäs me nyt oikeasti syödään, mistä tämä ruoka on peräisin ja tuomaan se yhteyden siihen ruokaan ja se alkuperään. Voit myös kertoa tarinaa siitä, että miten se ruoka valmistetaan, mikä tekee siitä just niin erityisen kuin se on ja miksi se on niin herkullista. Tämä tarina puolestaan auttaa asiakasta ymmärtämään, että, että miten paljon vaivaa ja työtä on siellä ruoan valmistamisen taustalla tai sen aterian taustalla, mitä hän tulee syömään. Ja se luo lisäarvoa sille. Kun tiedetään, että sen eteen on tehty paljon työtä, se koetaan arvokkaammaksi. Ja kannattaa myös kertoa niistä ihmisistä, jotka siellä prosessissa on mukana, kuten esimerkiksi Supermarjosta. No, voit kertoa myös tarinan, joka liittyy niiden kasvisruokien valintaan ja kehittämiseen. Miten teillä on innostuttu kasvisruista ja, ja miten on päätetty kehittää joku tietty resepti tai miten se syntyi? Ja nämä tarinat auttavat asiakasta ymmärtää, että, että kasvisruoka on oikeasti asia, joka vaatii sitä huolellista suunnittelua ja kehittämistä. Ei ne tule itsekseen. Siinä pitää tehdä monen ammattilaisen paljon töitä ja yhteistyötä. Sitten voit kertoa myös tarinan, joka liittyy siihen kasvisruoan kulttuuriin, eli siihen ruokakulttuuriin. Mistä se ruoka on peräisin? Onko se jostain tietystä maasta tai kulttuurista? Ja miten se on ehkä saanut vaikutteita, kun se on matkannut tänne Suomeen ja päätynyt meidän, teidän ruokalistalle ja meidän syötäväksi? Nämä tarinat puolestaan auttaa asiakkaita ymmärtää, että, kasvisruoka on valtavan monipuolista ja se voi tuoda meille elämyksiä, makuelämyksiä ihan eri puolilta maailmaa. Vaikka ollaan siellä suomalaisessa ravintolassa, niin voidaan syödä vähän niin kuin koko maailmaa. Puhutaan seuraavaksi tuuppauksesta, eli niistä keinoista lempeästi ohjata asiakkaiden valintoja kohti sitä kasvisruokaa. Kun yhdistellään erilaisia tuuppauskeinoja, niin me voidaan hyvinkin tehokkaasti edistää sitä kasvisruoan valintaa. No, ensimmäisenä tuuppauskeinona on näkyvyys ja houkuttelevuus. Eli ne kasvisruokavaihtoehdot tulisi sijoitella houkuttelevasti ja hyvin näkyville. Esimerkiksi salaatit kannattaa laittaa sinne linjastolle ensimmäiseksi ja pääruuista ehdottomasti se kasvisruoka ennen niitä liharuokia. Näin ne saa enemmän huomiota, ne kiinnittää enemmän huomiota, ja ne houkuttelee niitä asiakkaita valitsemaan niitä lautaselleen. Ne on myös niitä värikkäitä ruokia, jotka kutsuu meitä syömään. No, myös siihen ruokailutilaan houkuttelevuuteen kannattaa kiinnittää huomiota. Miten siistiä siellä on, minkälainen värimaailma on, minkälainen tuoksu, kalusteet, somisteet. Voikin miettiä, että, että mitä se teidän ravintolan ruokasali kertoo ja viestii siitä tarjolla olevasta ruuasta. Kutsuuko se syömään? Toinen keino on helpottaa sitä kasvisruoan valintaa. Eli tarjotaan niitä houkuttelevia kasvisvaihtoehtoja ja merkitään ne selkeästi näkyviin. Esimerkiksi siellä ruokalistassa voi korostaa niitä kasvisvaihtoehtoja tai käyttää vaikka erilaisia kuvakkeita tai värejä erottamaan ne muista. No, yksi keino tuupata, on myös eriyttää hintoja. Kasvisruokavaihtoehdon hintoa voisi vaikka eriyttää niistä muista vaihtoehdoista niin, että, että se halvempi hinta kannustaisi valitsemaan useammin sen, sen kasvisvaihtoehdon. No, tärkeää on myös, että kun me edistetään kasvisruokavalintoja, niin me tarjotaan riittävästi tietoa siitä. Tämä me voidaan tehdä niin, että et tuodaan selvästi näkyviin ne ruoan ravintoarvotiedot ja ainesosatiedot ja tarpeen mukaan myös muut asiakkaan arvostamat tiedot. Ja taas pohtien sitä, että no mikä se on se tieto, minkä mun asiakas tarvitsee, mitä hän haluaisi tästä tietää ja laitetaan se näkyville. No, me ihmiset ollaan myös alttiita sosiaaliselle paineelle ja me halutaan usein toimia samalla tavalla kuin muutkin tekee. Ja tämän takia normit ja sosiaalinen paine voi olla myös tehokas keino tuupata kohti sitä kasvisruokaa. Esimerkiksi siellä ravintolassa voi kertoa, että kuinka moni asiakas on jo valinnut kasvisvaihtoehdon ja kuinka sen kasvisruoan menekki on meillä kasvanut. Näin voi synnyttää sille asiakkaalle ajatuksen, että no muutkin on jo maistanut tätä kasvisruokaa, kyllä se munkin on jo aika. Asiakkaita voi myös kannustaa valitsemaan niitä kasvisvaihtoehtoja niin, että tarjotaan alennuksia niistä ruoka-annoksista tai järjestetään vaikka kilpailuja, joissa palkitaan niistä kasvisvalinnoista. Vaikka esimerkiksi lounaspassilla voi saada alennusta siitä kasvisvaihtoehdosta. No niin siinä tuuppauskeinojen valinnassa kuin siinä koko sen kasvisruokatarjonnan suunnittelussa, niin on tosi tärkeää ottaa se meidän asiakas sen suunnittelun keskiöön. Mitä juuri ne meidän asiakkaat ajattelee siitä kasvisruoasta? Miten me tehdään yhteistyötä ja osallistetaan niitä meidän asiakkaita? Käydään läpi muutama näkökulma, jotka ehkä virittää teidän yksikön tai teidän teidän organisaation pohdintoja sen oman kasvisruokailun edistämisestä. Voisiko teidän asiakkaille toimiva keino olla että se, että otetaan tämmöinen helposti hyväksyttävä ruokalaji ja tehdäänkin siitä kasvisversio? Esimerkiksi vaikka hampurilainen tai tortilla tai makaronilaatikko, jotka on monelle mieluisia ruokalajeja. Entäs jos ne olisikin kasvisruokana? No, Kasvisruoan tarjonta on todella monin paikoin laajentunut ja monessa paikassa on älyttömän hienosti tarjolla kaksi pääruokaa, joista usein toinen on kasvisruoka. Mutta kuitenkin on usein niin, että se meidän periaate, miten me toteutetaan erityisruokavalioita, niin ohjaa myös niiden meidän kasvisruokien toteuttamista. Eli tästä seuraa se, että meillä on kaksi hyvin samanlaista ruokalajia päivittäin tarjolla. Haastankin teitä pohtimaan, että entäs jos meillä olisikin kaksi erilaista ruokalajia tarjolla? Voisiko sille asiakkaalle mieluinen kasvisvaihtoehto ollakin tarjolla jolle, tai vaihtoehtona jollekin toiselle erilaiselle liharuokalajille? esimerkiksi vaikka se soijamakaronilaatikko kilpailisi siitä suosiosta lihakastikkeen ja perunoiden kanssa sen sijaan, että se kilpailee sen lihamakaronilaatikon kanssa. Tämä voisi helpottaa myös sitä, että se meidän valmistuskapasiteetti riittää joka päivä. No, haastan myös pohtimaan sitä, että miten osallistetaan niitä meidän asiakkaita sen ruokalistan kasvispainotteisuuden kehittämiseen. Aidosti osallistetaan. Miten me kuullaan, miten se meidän asiakkaiden mielipide vaikuttaa. Haluan kannustaa myös pohtimaan niiden kasvisruokien nimiä. Miten tehdään niistä houkuttelevia? Olen laittanut tuohon muutaman esimerkin liharuuvasta ja vertailuna sitten kasvisruokalaji, joka sille on ollut vaihtoehtona usein sitä meidän kasvisruuan nimeä, niin siinä näkyy vahvasti sana kasvis. Siellä näkyy tosi vahvasti sen proteiinin lähde. Siellä on vaikka soija tai kikherne tai papu tai vehnämuru. Entä jos me tuotaskin enemmän sitä tunnetta sinne sen ruokalajin nimeämiseen, ja vähän vähemmän sitä kasviproteiinin lähdettä. Osalle se tieto siitä kasviproteiinin lähteestä toki voi olla lisäarvo, mutta tarviko sen silloinkaan olla siellä nimessä vai voitaisiko me tuoda se esiin sen ainesosalistan kautta? No, kasvisruokalajien makumaailma ja ne ruokalajit on todella, todella tärkeä suunnitella sen asiakaskohderyhmän mukaan nimetään ne myös niin, että ne puhuttelee sitä meidän asiakasta. Rohkaisen myös siihen, että kasvisruokia saa ja kannattaa maustaa. Ja on myös hyvä tapa ja kiva antaa niille asiakkaille mahdollisuus sen vähän niin kuin viimeisen silauksen tekemiseen niin, että tuodaan ne mausteet sinne ruokasaliin, jolloin asiakas saa vielä tuunata sen viimeisen silauksen oman maun mukaiseksi. Loppuun haluan toivottaa teille kaikille paljon iloa ja intoa niiden maukkaiden kasvisruokien ja sen kasvispainotteisemman ruokailun edistämiseen siellä teidän omissa asiakasravintoloissa.